No niin, moi vaan kaikille. Mä ajattelin tänään näyttää vähän mun Pokemon statseja. Elikkä mä oon 16 leveli. Tällainen. Mä oon keltaisilla. Ja mä oon kävele 55 kilometriä. Ja mä oon 20 munaa saanut auki. 42 gymissä ollut. Ja niin tossa. Mulla ei oikein paljon mitään alle, koska ainoa. Sitten täältä Pokemonit. Oho. Tässä on nää mitä mä saan. Elikkä mä sain tänään tämän meidän Prisma-läheltä. Täältä Combat Power. Elikkä Hypno on mun paras 1011. Sitten on Vaporeon, Blastoise, Hypno, Jynxi, Dragonairi. Ei täällä oikein mitään ihmeellistä. Tämmöstä. Joo. Siinä on vähän enää. Sitten vaikka nyt Pokédexi. Eli siellä on 61 Pokemonia saatu kiinni ja 63 Pokemonia en oo saanut. Eikä yksi on tää Firo. Tää nyt lataa aivan järkyttävän kauan. Eli tämmönen. Tää on tää Spearow kehitysmuoto. Ja sitten seuraava Pokemon on tää Sealin kehitysmuoto. Eli Devgong. Ja täällä on kaikkea tämmöstä. No, näytetään vaikka nyt nääkin, niin Potione, nää. No nää. Ja sitten, jos joku ei halua välttämättä nähdä, niin mulla on 40 coinsia. Niin siinä olisi se video. Ja pistäkää like. Ja mä rupean tekemään nyt enemmän ne Pokemon videoita. Kiitos, moi!